Matteus tässä, terve. Tänään harjoitellaan ihmisen mittasuhteita ja tutkitaan anatomiaa. Samalla opitaan hiilipiirustusta. Katsotaan, miten meille käy. Jos haluat oppia realistista ihmisen piirtämistä, oli sitten kyseessä muotokuva tai hahmosuunnitelma, niin sitten täytyy opiskella ihmisen anatomiaa ja ihmisen mittasuhteita. Paras tapa opetella mittasuhteita mun mielestä on havainnon perusteella. Eli jos on mahdollisuus, niin kysy pikkusiskoa tai kummia tai iskää malliksi ja piirrä havainnosta. Eli katso tarkasti, miltä se näyttää se ihminen siellä näkökentässä ja sitten kopioi sen perusteella. Jos ei kuitenkaan ole elävää mallia tarjolla, niin sitten voi harjoitella valokuvien perusteella. Sitten voi ottaa vaikka itsestä valokuvia, omista kasvoista tai käsistä tai raajoista. Sellaisia kuvia, mitä tarvitsee. Sitten yksi keino on tällaiset havaintovälineet. No tällaista luurankoa tuskin löytyy joka kodista, mutta taidetarvikeliikkeestä voi ostaa vaikkapa tällaisen puunuken mittasuhteiden opettelua varten. Ja nykyään on myös olemassa tämmöisiä hyvinkin tarkkoja muovisia anatomianukkeja taiteilijoille. Nyt mä opetan teille yhden ihmisen piirtämisen kaavan. Havainnon lisäksi niin voi tietysti opetella ulkoa kaavoja siihen piirtämiseen. Tässä kaavassa ihminen rakennetaan 8 pään mitasta. Tänään mä piirrän tämän ihmisen siis hiilellä. Eli täällä on taiteilijatarvikkeliikkeestä ostettuja hiiliä, luonnonhiiltä. Sitten mulla on erilaisia pyyhekumeja. Täällä on ihan normaali kova pyyhekumi ja sitten on tämmöistä hiilikumia. Eli tää on vähän niin kuin sinitarramaista, että pystyy muovaamaan sopivaksi. Sitten mulla on täällä käsipyyhepaperia ja tämmönen pumpulipuikko ton hiilen levittämiseen. Katsotaan, tarvitaanko niitä. Eli tässä ihmisen kaavassa niin me jaetaan se 8 osaan se ihmishahmo ja aloitetaan täältä päästä. Eli täällä on päälaki ja sitten täällä on jalkapohjat. Jaetaan tää ensin tää mitta puoliksi. Sitten me jaetaan se taas puoliksi. Ja tämä alaosa puoliksi. Ja sitten vielä nämä 4/8 osiksi. Nyt meillä on 8 suurin piirtein yhtä suurta mittaa täällä paperilla. Ja ylimpänä täällä on tietysti se pää. Se on nyt 1/8 tästä kehosta. Sitten me tarvitaan seuraavaksi kaula. Sitten me tarvitaan hartiat. Ja hartian leveydestä niin sen verran, että pään mitta niin 2 kertaan. Eli otetaan täältä se pää ja sitten 2 kertaa, niin me saadaan suurin piirtein se hartian leveys tonne ihmiselle. Ja nytten tässä toisen päämitan kohdalla niin meillä on täällä kainalot. Eli rintakehä tulee siihen toiselle viivalle. Jos tässä nyt on ensimmäinen viiva, niin tässä on toinen. Sitten seuraava mitta täällä niin on vyötärö. Eli vyötärö on yleensä kapeampi kuin rintakehä. Sitten seuraava mitta täällä on lantio. Eli se on sitten taas leveämpi kuin vyötärö. Näin. Nyt me ollaan jo puolessa välistä tätä ihmistä. Eli täällä on sitten nivuset täällä puolen välin tietämillä ja lantio. Eli ylävartalo on pää mukaan lukien niin puolet ihmiskehosta suurin piirtein. Näitä kaavoja opeteltaisiin, pitää tietysti muistaa, että ihmiset on kaikki eri muotoisia ja yhtä arvokkaita. Tämä on vain yksi kuvaamisen tapa. Sitten me lähdetään tekemään alaraajoja tänne. Eli sitten toi reisi tulee tähän näin, että 2 pään mittaa. Sitten
polven alaosa tulee suurin piirtein tonne reiden päätyyn. Ja sitten nämä kaksi alinta kahdeksasosaa, niin tänne tulee sitten pohkeet. Näin. Nilkat on aika kapeat ja sitten pohjehän on tässä kohti vähän leveämpi. Kas näin. Sitten tehdään tänne yläraajat. Eli vyötärön kohtaan suurin piirtein tulee kyynärpää. Eli tämä kyynärvarsi on täällä. Anteeksi, olkavarsi. Olkavarsi tulee tänne. Ja kyynärvarsi tulee sitten tänne niin, että kämmen tulee tänne reiden puoleen suurin piirtein. Jos lähtee kylmiltään tekemään ihmiskehoa, niin päästä tulee yleensä aivan liian iso. Eli tässä on tämmöisen niin kuin aikuisen ihmisen mittasuhteet. Nyt jos tänne olisi piirretty kasvot, niin kämmenhän on sen kokoinen, että se peittää suurin piirtein kasvot. Et jos testaatte omaa kämmentä teidän kasvojanne vasten, niin huomaatte, että kämmenen avulla voi peittää kutakuinkin kasvot. Eli ei ihan yhtä iso kuin pää, mutta vähän pienempi. Voidaan käsien piirtäminen käydä toisessa videossa sitten. Sitten tehdään tänne jalkaterä tänne alas. Eli se on suurin piirtein pään mittainen. Tässä näin. Eli jos nyt merkitään tänne vielä, niin puoliväli on tuolla. Eli jalat on tuolla ja sitten ylävartalo. Noin. Ja sitten täällä on sitten nämä ylärajat. Kasvojen piirtäminen me käytiinkin jo toisessa videossa. Jos käydään vielä kerran läpi nämä lipat, niin pää tulee tänne. Eli kaula on täällä ekalla viivalla tuolla päälaista laskettuna. Sitten tulee tänne rintakehä. Rintakehä, sitten tulee vyötärö. Sitten tulee lantio. Sitten täällä on reidät. Tuolle viivalle tulee pohkeet, eikö siis polvet. Sitten täällä on sääret ja pohkeet. Sitten täällä on jalkapohjat. Noni. Nyt mä teenkin seuraavaksi semmosen tempun, että mä lähden sotkemaan tätä. Eli mulla on hiilellä piirretty kuva, niin mäpä sottaan sen näin. Sinne jää tämmönen hahmotelma pohjalle hyvin. Nyt mä pystyn tällä hiilellä piirtämään sinne sitten uudestaan sen kuvan. Eli mä lähden tekemään tänne varjokohtia. Leuan alla on varjoa. Sitten mä suunnittelen tälle samalle vaatteet. Näin tällä hiilen lappeella pystyy tekemään sitten helposti isompaa pintaa. Noin, josta tarvii varjostaa. Yes. Nyt sitten pyyhekumen avulla pystyy poistamaan sitä hiiltä. Toki tällaisella pystyy tämmöisellä kovallakin kumilla poistamaan. Mutta tämmönen hiilikumi on erityisen hyvä siinä, että pystyy ottamaan täältä auki valokohtia. Ja nyt mä voinkin näyttää sitten tällä pumpulipuikallakin voi levitellä tätä hiiltä ja tasoittaa tätä varjostusta. Ja sitten tietysti sitä piirtämistä voi jatkaa. Sitten huomataan täältä, että kyllä tämä aika sotkusta puuhaa on, eli kannattaa välttää sitä käden pyyhkimistä tässä paperin pinnalla. Jos se tuntuu hankalalta se paperin välttäminen, niin sitten voi ottaa tämmöisen suojapaperin tähän, jonka päälle laskee sitten sen käden, niin pystyy
hyvin tota, sitä piirustusta sotkematta sitten jatkaa työskentelyä. Oho. Tollainen tyyppi tuli piirrettyä tällä kertaa. Sitten ei muuta kuin harjoittelemaan ja tehkää itse parempi. Eiks niin? Kyllä te siihen pystytte. Jos haluat, niin jätä videolle tykkäys ja pistä kanava seurantaa. Katsotaan ensi kerralla sit, mitä puuhataan. Nyt ei muuta kuin moikka moi. Ollaanhan hei lempeitä toisillemme, eiks niin?